Raahen koulutuskuntayhtymään kuuluva Ruukin maaseutuopisto on perinteikäs luonnonvara-alan kouluttaja. Maaseutuyrittäjäkoulutus antaa valmiudet toimia alueen keskeisten tuotannon alojen, nautakarja- ja kasvinviljelytilojen yrittäjänä ja työntekijänä. Yritystalouden ja kotieläintuotannon lisäksi tutkinnon suorittaja saa hyvät tiedot ja taidot peltoviljelyn, maatalouskoneiden käytön ja huollon parissa. Opiskelu on työelämälähtöistä, joten käytännön työt oppilaitoksessa sekä alan yrityksissä ovat avainasemassa. Työssä oppimiset on mahdollista suorittaa myös ulkomailla. Hevostalouden perustutkinnon suorittaja voi opiskella joko hevosten hoitajaksi tai ratsastuksen ohjaajaksi. Koulutuksessa avainasemassa on hevostalouden eri tuotantomuodot sekä yritystalous. Tutkinnon suorittaja saa valmiudet toimia talliyrittäjänä kuin myös työntekijänä eri hevosalan yrityksissä. Hevosten hoitaja voi erikoistua opinnoissaan hevosharrastajana työskentelemiseen, hevoskasvatukseen tai ravihevosten valmentamiseen ja kilpailuttamiseen. Ratsastuksen ohjaajan erikoistumisopinnoissa avainasemassa on ratsastaminen, ohjaaminen ja ratsastuskoulutoiminta. Työelämäpainotteinen opiskelu tapahtuu oppilaitosympäristössä sekä työssä oppimalla alan yrityksissä ulkomaita myöten. Aikuisille suunnattu riistapainotteinen luonto-ohjaajakoulutus antaa valmiudet riista-alan työtehtäviin riistan hoidon ja kaupallisen metsästyksen alalla sekä alan liittyvän yritystoiminnan parissa. Tutkinnon suorittaja pystyy toimimaan eri kulttuureista tulevien metsästysmatkailijoiden oppaana ja riistan hoitajana. Koulutus antaa hyvät tiedot ja taidot eri metsästysmuodoista, riistaeläimistä, riistan käsittelystä sekä alalla tarvittavasta välineistöstä. Metsästyskoirien käyttö ja koulutus kuuluu vahvana osa-alueena opintojen sisältöä. Koulutukseen kuuluu myös monia metsästysmatkoja, käytännönläheisiä tehtäviä oppilaitosympäristössä ja työssäoppimista riista-alan tehtävissä.